Avaran Securitylle hain sen takia, että olen tutuilta kuullut, että täällä on tosi mukava työyhteisö ja tosi hyvät edutkin näin muihin turvallisuusalan työnantajiin nähden. Mä oon Teo ja mä oon Avaran Securitylle vartijana töissä. Kaikki on tosi mukavia, tosi sosiaalisia. Jos tulee yhtään mitään kysyttävää tai ongelmia, niin sit niinku autetaan hetkessä. Luultavasti se työn monipuolisuus ja työtuntien joustavuus on mun mielestä parasta. Et saa vähän itse vaikuttaa, että milloin menee töihin ja minne menee töihin. Siinä tekee sen, että on vaihtelevia kohteita tai eri työtehtäviä. Esim. Voi olla yhden henkilön turvausta tai monen turvausta tai voi olla aulapalvelua tai sit sä voit olla myymälässä. Jokaiselle jotakin. Jos koet, että on intoa ja asiakaspalvelu haluinen, niin ei kun vaan meille vaan.